Tervetuloa Mankeliin! Tämä on podcast kahden nuoren miehen elämästä. Me ollaan Samu ja Retu. Tuu mukaan ja ollaan yhdessä ihan mankelissa. Tervetuloa Mankeliin. Tervetuloa Noto. Kiitos. Vai pitäisikö sanoa Sebastian? Sebastian on ihan ok. Tai joo. Seba on ihan ok nyt kun ollaan tässä. Sä oot muusikko. Joo. Sä oot tehnyt musaa pitkäänkin. Musaa, mäkin oon tehnyt musaa, niin mulki on semmoinen häilyvä käsite, että milloin se on oikeasti alkanut. Mm. Mutta sä taisit tuossa sanoa, että 2019. Joo, 2019 mä julkaisin eka oman biisi. Mutta ennen sitä on just bändiprojekteja ollut ja sit mä oon soittanut. Ja oot sä soittanut bändissä? Oon. Mitä soitit? Basso ja kitara. Okay. Nice. Sama aika. Aika taitava siis kaveri. Sama aika. Joo. Mut joo, siis junnusta asti ollut silleen niinku musa elämässä, kun mun isä on siis ammattimuusikko. Okei. Okay. Sitä kautta sit aina niinku hakannut jotain kattiloita tai sit just rämpyttänyt jotain kitaraa ja näin. Niin se on tosi vaikea silleen määritellä, että milloin mä oon niinku aloittanut. Mutta tämän oman artistiprojektin mä oon aloittanut 2019. Joo. Mut kyllä mä sanoisin, että se kattilakin, se on jo aloittanut. Tavallaan. Niin. Mä se on niinku ura alku jo. No onko toi edes niinku, sit kun jotkut puheet niinku harrastus ja ura, mutta eikö toi musa ole kyllä vähän elämäntapa vaan? Et... Oh. Niin ei sitä voi oikein, vaikea sanoa. Tiedätkö, kun en mä tiedä mitä muuta mä tekisin. Niin. Niinku, sit toi kuulostaa tyhmältä, mutta silleen se on vähän sellainen kutsumusjuttu, että mä en tiedä oikeasti. Voi olla, että mulla on tuolla joku muukin tarkoitus, mutta tällä hetkellä musta tuntuu kyllä siltä, että tätä mun kuuluu tehdä. Joo. Onko musa ei ole aina ollut sun duuni? Ei. Mitä muut sä oot tehnyt? Mä oon ollut tarjoilija, mä oon ollut baarimikko, mä oon ollut marjamyyjä, mä oon toimistoissa ollut duunis, tai toimistoassarihommia. Kaikki tämmöistä grindausta. Grindausta. Se on ollut pitkä duuni siinäkin, että sä oot ensinnäkin päässyt tekemään musiikkia duuniksi. Niin onko se ollut rankka reissu ja onko se niinku, sit kun käytännössä musiikki alkoi olemaan se pääjuttu, niin alkoiko sitten niinku helpottaa? Tuliko semmoinen vapaampi olo, kun ei tarvinnut enää käytännössä grindaa? Joo, kyllä siis se oli hankalaa. Mutta siinä oli, nyt miettii sitä aikaa, kun täytyy käydä normitöissä ja sit illat studiolla, niin... Siinä oli joku oma taika kyllä, silleen, että sä mietit, aina kun sä olit duunis, niin sä mietit sitä, että no hei, mulla on enää 4 tuntia, niin sit mä pääsen tekemään niinku sitä mun oikeet juttuja. Ja se oli ihan siistiä. Nyt kun ei tarvii enää käydä päivätöissä, niin kyllä se silleen helpottaa, mutta sit taas toi vie kaiken muun ajan sit päivästä ja sit tavallaan sä sukellat vaan niinku syvemmälle siihen musahommaan, niin... Ei se silleen helpotu oikein missään vaiheessa. Onko mitään semmoista, että sä, nyt kun sitä ns, se on sun duuni, niin onko se niinku, että se vie iloa siitä yhtään pois? Että käytännössä, tiedätkö, sun on pakko mennä duuniin, niin tuntuuko susta ikin siltä, että sun on musankaan niinku pakko mennä duuniin? Välillä. Joo. Kyllä mä valehtelisin, jos mä olisin silleen, että ei, että se on aina niinku vitu siistiä. Niin. Kyllä silleen välillä se tuntuu duunilta, mutta... Kyllä se on silti kivempaa kuin se tarjoilijan duuni. Mulle henkilökohtaisesti. Niin. No, se on duuni, mistä tykkää. Niin, just näin. Just näin. Se on aina duuni kuitenkin. Mikä semmoinen, jos sä tiedät, sä tuut tekemään vaikka tänään jotain tiettyä hommaa, niin mikä semmoinen tietty homma, että mistä sä tiedät jo, että vittu, tätä mä en jaksaisi kyllä tänään tehdä. Mikä on ehkä semmoinen, no sanotaan paskiosuus tossa. Paskin osuus on se, kun sulla on biisi tehty, ja sun pitää kirjoittaa jotain uudestaan tai tehdä siihen biisiin jotain uutta tai korjata. Sitä mä niinku vihaan, kun se on voi hirveän vaikea päästä takaisin siihen biisiin sisään, kun silloin kun te olette tehnyt sen niinku alusta, niin se on niin uutta ja siistiä ja sä oot inspiroitunut siitä, niin sit silleen tyyliin 3 viikon jälkeen, kun sä oot kuunnellut sitä demoa jatkuvasti ja sit joku sun levyyhtiöstä on silleen, että hei, että toi toka verse voisi olla parempi ja sit sä itsekin tiedät, että se voisi olla parempi, niin sit sä meidät hakkaa päätä seinää sinne studiolle, että miten tästä nyt saisi paremma. Niin siitä mä vihaan. Se on aina mun mielestä paska osuus tätä hommaa. Niin. Onko sun mielestä vaikea sit kans päästä siihen samaan moodiin, kun sä rekkaat sen, kuin silloin, kun sä oot tehnyt sen demo? Joo. Välillä siitä tulee parempi, mut
useimmiten siihen on tosi vaikea niin kuin päästä sisään siihen biisiin uudestaan. Mm. Et siinä on joku taika, kun se on just uusi tai se on just luotu. Se on ehkä vähän sama, just kun puhuttiin tuossa aikaisemmin siitä, että jos te äänitätte, että sanotaan, että meillä ei ole, me kuvataan tätä jaksoa ja meillä ei olisi toi rekki niin, päällä. Niin, mikit ei ollut päällä. Niin sit sä tuut uudestaan niin. Ja sit sä oot silleen, että hei, että meidän täytyy nyt replikoida toi jakso uusiksi. Joo. Niin se on vähän vaikea. Vähän hankala. Ei ole enää ihan siinä niinku... siinä päällä. Se tunne ei ole niinku ihan full. Ei. Se ei ole se, ei se ole se sama itse uudestaan. Ei ole. Ekan kertaa kaikessa vaan kerran. Mm. Jos mä just sanoin tuossa, että kun tai puhuttiin, että meillä olisi jäänyt se yksi namiska alas, että ei nauhoittanut mikään, niin sitten, tiedätkö sen, kun me kuunneltiin niitä äänirajoja ja katsoin, että yhdestä kuuluu mitään, niin mä olin minusta teidän mieli tappaa itseäni siinä vaiheessa, että vittu, ei voida tehdä tätä uudestaan. Joo, radikaali. Siis milloin se oli joku pari viikkoa sitten, kun meillä kävi toi, niin me oltiin oikeasti tämä studio vaan hiljeni hetkeksi, kun me oltiin se, että tuosta yhdestä ei kuulu muuten mitään. Me oltiin, Niko oli silloin vieraan ja me oltiin vaan, että katsotaan Niko, että onko sulla aikaa niin kuin tehdä tämä uusiksi. Niko oli silleen, no on mulla kyllä, mutta senkin silmissä näki vaan, että, niin kuin, että ei se oikein toimi. Ei toimi tolleen. Mutta siinä me saatiin se audio pelastettu, mutta mä, niin kuin, mä pystyn ymmärtämään kyllä. Siinä on se silleen, se on paskin osuus tavallaan just, että täytyy tehdä uusiksi näin, mutta se on kyllä omalla tavallaan tosi palkitsevaa. Niin. Sitten, että sä oot jaksanut mennä sen niin kuin, pois siitä mukavuusalueelta siitä, että hei, että mä teen tästä vielä paremmin. Sitten kun siitä tulee parempi, niin sitten sä kyllä voit niin kuin, taputtaa itteäsi tuohon. Sä sanoit tossa, että tommosetkin niin kuin parannusehdotukset saattaa tulla vaikka levyyhtiöltä, niin käykö sulla joskus silleen, että sun mielestä sun versio on parempi ja ne on väärässä? Ootko silleen, että kyllä tämä on parempi, ei tähän tarvitse tehdä mitään? Joo, siis. Mitä silloin tapahtuu? Saat sä niinku sun sanan läpi vai sanotaanko sulle, että nyt me tiedetään paremmin, bro? Ei, kukaan ei ole mulle tullut sanoa, että ei. Ne on tavallaan, ne on sellaisia, että sä soitat sun biisin ja sä saat niinku mielipiteen. Joo. Niinku MP:n, että hei, että tää voisi olla parempi tai että tää ei ole mun mielestä hyvä. Mutta loppujen lopuksi kyllä se artisti niinku päättää, että millä mennään. Ja niin kuin säkin sanoit, että yleensä sä oot itse tiennyt, että se toka verseesi voisi olla parempi. Se on vähän sellainen, tiedätkö, että joku sä koetat olla... Joku sulle ääneen. Niin, sit sä koetat olla siinä silleen, että ei vittu äijät ja mitä se selittää. Että kyllä tää on hyvä, kyllä tää on hyvä. Mutta sit sä oot ehkä miettinyt sitä jo aikaisemmin, että hei, että kyllä tää voisi olla parempi. Millä levyyhtiöllä sä oot? Mä oon Skorpioni. Mä oon kuullut siitä tosi paljon hyvää. Joo. Niin kuin, että en mä tiedä. Mutta eniten hyvää, mitä mistään muista. Se on aika pieni ja saa tehdä, mitä itse haluaa. Ja en mä tiedä, mikä sun kokemus on. Onko sulla kokemusta muista levyyhtiöistä? Ei ole oikeastaan. Että ne on siis... Onko se sulle ihan koti, place to be? On. Kyllä mä oon saanut sieltä tavallaan niin kuin kaiken avun, mitä mä oon tarvinnut. Nice. Ja silleen mä oon saanut tehdä, mä oon saanut kehittyä tässä näin ihan rauhassa. Ei ollut mitään paineita myöskään. Ja sit mä oon saanut toteuttaa just sitä, mitä mä itse haluan tehdä. Se on kyllä tärkein. Se on tärkein. Varsinkin just kun sä oot alussa. Kun sä et silleen ihan tiedä. Sä tiedät vähän, että mistä tykkäät. Sit silleen... Te olette vähän tehnyt jo biisejä, mutta ainakin mun kohdalla se oli silleen, että mun niin kuin täytyy hirveän kauan vielä niin kuin terävöittää sitä artistiutta ja löytää niin kuin se mun juttu. Ja musta tuntuu, että mä oon niin kuin nyt vasta löytänyt sen. Joo. Tavallaan sen mun soundin ja mun, että mikä on noto. Nätti. Onko joku tietty biisi, missä sun mielestä sä löysit se? Me löydettiin se just sen, sen yhden biisin kautta, minkä mä mainitsin tuossa aikaisemmassa pätkässä. Tuliko Blackout? Joo, tuli joo. Siis, mikä toi juttu oli, mutta siis Dimmelo. Joo. Sen biisin kautta niin kun me löydettiin se mun juttu. Siinä on silleen, että just, tiedä, onko jengi kuullut sitä biisiä, mutta siinä on silleen, että toka versio italiaksi. Joo. Ja sit siinä niin kun, silleen ei mietitty mitään muuta kuin silleen, että tää on vitun siistiä tää musan tekeminen ja nyt tehdään vaan kaikki sellaiset siisteimmät ratkaisut, mitkä tuntuu itsestä hyvältä. Joo. Ja sit lähtien musta tuntuu, että löydettiin se soundi ja se juttu. Nois. Joskus sun nimi oli Sebastian Noto. Joo. Nyt sä oot vaan Noto. Joo. Mitä kävi? Sebastian lähti. Mä halusin, no siis okei. Jengi kutsuu mua aina, on aina kutsunut mua silleen
näissä musapiireissä Notoks. Joo. Ja mistä se tulee? Se on mun siis, se on mun sukunimi. Joo. Sebastian Noto. Niin jengi on kutsunut mua aina Notoks. Sitten mä aloin silleen, että okei, että on vähän outoa, koska silleen kavereiden kesken kaikki kutsuu mua Sebaks. Joo. Tai Sebu tai jotain. Mm. Niin sitten mä olin silleen, että okei, että on vähän outoa. Sitten just kun löytyi vähän sitä omaa soundia ja niin kuin mun mielestä mun niin kuin artistibrändikin muuttui tossa silleen aika paljon. Ja kaikki, niin sit musta tuntuu, että hei, nyt mä teen tästä niin kuin vielä yksinkertaisemmin. Että kaikki kutsuu mua Notoks, niin otetaan toi Sebastian tosta pois. Mm. Ja mennään vaan tällä. Sitten se näyttää musta tosi hyvältä, kun se on silleen 4 kirjainta ja caps lockilla ja en mä tiedä. Sitten se tarkoittaa italiaksi, tai niinku suora käännös on niinku tunnettu. Okei. Joo. Niin, tiedätkö? Leija. Haluutko olla tunnettu? Haluutko olla tunnettu? Haluun. Joo, joo, siis kyllä mä haluun. Kyllä mä niinku haluun ton kaiken. Ootko sä tunnettu? Mä en tiedä, onko mä itse ehkä oikea ihminen vastaa tohon, mutta kyllä mä rupean olemaan mun mielestä. Kyllä se on vähän sillä ehkä joillekin. Niin. Joo. Joillekin joo, joillekin en. Jos sä meet vaikka baariin, tuleeko sengi ottaa kuva? Tai juttelee? Riippuu, missä ollaan. Joo. Stadis ei. Mut okay. Silleen, no of miss course, paikassa? Jos me ollaan jossain festareilla, jossain Solar Soundeilla, shoutout, niin kyllä siellä sitten ehkä joku pysäyttää. Mut vielä on matkaa siis paljon. Joo. Siihen, että niinku, voisi oikeasti sanoa, että on tunnettu. Joo. Mut pikkuhiljaa. Niin, no mikäs siinä? Mm. Onko se osa sun unelmaa? Joo, kyllä silleen musiikin kautta olla tunnettu, joo, tai se artistiuden kautta olla tunnettu, niin joo. Mutta kyllä mä oon kans silleen, tykkään yksityisyydestä tosi paljon, joo, ja silleen mielelläni niin kävisin kaupassa ihan rauhassa tossa. Mm. Joo. Mä luulen, että Suomi on kuitenkin semmoinen maa, että ihan sama kuin tunnettu saat, niin aika rauhassa olla. Niin, niin saa. Ainakaan niinku, ei tää ole mikään paparazzien maa. Joo, ja mitä just kattonut noita dokkareita ja mitä nähnyt vaikka jossain kadulla jotain tosi tunnettuja tyyppejä, niin ei niitä ahdistella. Et, kyllä tää on oikeastaan Suomi aika hyvä paikka tuommoiseen, mä sanoisin. Kyllä saa olla rauhassa. Niin. Et, kyllä saa olla rauhassa. Mut haluaisit sä, että jengi tulisi ehkä juttelemaan enemmän, kyselee, ottaa kuvaa. Jos joku kuuntelee tätä ja on joskus miettinyt, että haluaisi tulla äijän kanssa ottaa kuvaa, niin mitä sä sanoisit sille? Aina saa tulla ottaa kuva. Aina. Mutta toi ei ole kuitenkaan se mun silleen, mitä mä havittelen. Ei. Enemmän se, että tiedätkö, tuu käymään keikalla. Niin. Joo. Kuuntele mun musaa, tuu käymään keikalla ja otetaan siellä sitten se kuva. Milloin on nexti keikka? Mulla on, mä oon lähes nyt 13. tammikuuta sellaiselle risteelle, sellaiselle shipment. Mekin ollaan tulossa. Oottuko? Joo. No niin, vitun kova. Mulla keikka siellä. Hiton kova. Otetaan aijasta kuvia ja aijasta kuvia. Ja tullaan keikalle. Joo, onko sun pahat pokit? Kyllä me kelattiin tehdä siellä jaksoa. No niin, vitun kova. Mutta onko sun hemo bodyguardit siellä, että jos yrittää hyppää lavalle ja crowdsurfaa, niin mitä sä luulet, onnistuuko se? Onnistuu. Voitaisiin crowdsurfaa yhdessä. Kyllä mulle käy. Tehdään tää. Minkä biisi aika? Tehdäänkö ylläs crowdsurf? Ok. Joo. Let's go. Tehdään. Mä oon siihen eturivissä. Sit näytäis mulle semmosen jonkun pienen merkin. Nyt lähtee, niin mä kiipeen siihen ja sit mennään. Joo, mä oon kannattanut äijä. Joo, äijä. Jos ei kukaan muuta kiinni, niin retuottaa molemmat. Kaadatte sitä ainakin mun päälle, jos ei tarvi siihen tasaiselle vetää sitten. Vitun läppää. Sulla on levy tulos. Joo. Milloin? Pian. Ei ole tiettyä päivämäärää. Mulla on mun päässä se, mutta mä en paljasta sitä vielä. Joo, eikä. Onks levyn nimi tiedossa? Oh, Notorious. Oh. Nice. Mont biisi. Yli 10. Se on hyvä. Joo. Pidetään tuota vähän samassa, mutta joo, kysellä. Mä vastailen tällä vähän kryptisesti. Oletko sä julkaissut siitä sinkkui tulevat levyltä? Joo. Noi kaikki tämän vuoden, eikö viime vuoden, sorry, nyt vaihto vuosi, niin 2023 vuoden sinkkujulkaiset on albumilla. Joo. Nice.
Onko siellä yllätysfiittejä? On. Leija. Okay. Äijä hymyilee silleen, että haluaisi tehdä, että se kertoo enemmänkin, mutta ei vaan voi vielä. Ei voi vielä. Se pitää vaan malttaa, pitää malttaa. Tiedätkö, tässä on niin paljon duunia vielä ja sit se on vitun noloa, että kun ne ei tapahdukaan, niin sit mä oon ollut täällä näin kertoa niistä. Joo, se on vähän sillai meilläkin ehkä, vaikka ollaan aika vähän oltu vielä tässä body-hommissa, mutta sillai, että puhutaan tosi paljon kaikesta ja sit oikeesti ne niinku tapahtuu vasta, kun on niinku soppareet tehty ja tiedätkö sillai tyyli raha vaihtaa omista ja näin. Et jotenkin voisin kuvitella, että tässäkin hommassa on tosi paljon just semmoista epätietoisuutta ja tämmöistä, niin onko sulla tullut sit paljon vastaan semmoista, että hitsi, että mä en ole varma tästä jutusta tai semmoista, niin kuin, että sä et yhtään tiedä vaikka mitä tapahtuu. Koko ajan jatkuvasti. Se on niin kuin, että koko ajan tehdään juttuja ja niin kuin, sillään pöydällä on tosi siisteäkin juttuja, mutta tässä on niinku ehkä oppinut myös siihen, että ennen kuin ne on ihan maalissa, nimet on paperissa, se on julkista. Niin ennen sitä ei kyllä kannata iloita vielä. Joo. Et se on tavallaan niinku ärsyttävää, mutta sitten se on myös vähän se suola tässä hommassa. Että sä oot koko ajan vähän sillä jännityksessä, että natsaakohan toi fiitti tai natsaakohan tämä juttu. Ja se on silleen, jos haluaa varman päälle pelata ja olla niinku varma asioista, niin tämä ei ole kyllä se ala. Miten noi, vaikka jos et ole varma jostain fiitistä, onko sekin silleen, että sä saatat slaidaa DM toiselle artistille, että moi, että tuut sä fiittaa mun biisille? Joo. Sitten on silleen, että joo, todellakin. Sitten sä laitat viikon päästä, että hei, nyt toi tätä studioa, ja sitten ne ei enää vastaa. Kyllä tota tapahtuu. Mutta sitten tapahtuu myös sellaisia, niinku, että just se ei vastaa, mutta sit sä oot vähän itse niinku, jättänyt se homma, että no okei, okay, tämä ei ole ghostus, mutta sitten sieltä tuleekin se verse. Niin. Toi on vähän, artistit on vähän tollaisia. Niin jo, mutta oikein varmaan kun se tulee... taide ja musiikki, se tulee jostain, niin sitten periaatteessa sulla pitää olla se moodi. Niin sitten kun varmaan jos sä kysyt joltain sitä fiittiä ja sitten se ei olekaan semmoisessa mielentilassa, vaikka että se haluaa tehdä sitä, niin sitten sitä ei voi tehdä. Että se on niinku ihan päivästä varmaan kiinni. Niin. Se on 100%. Kyllä itsellekin tulee sillä niinku pyyntöä, vaikka että hei, et haluatko sä hyppää tähän ja sitten sä kuuntelet sen, niin sitten sä oot silleen, että tämä on tosi hyvä. Tämä on tosi hyvä tämä biisi, mutta mulle ei nyt niinku lähde tähän mitään. Joo. Niin, ei sille voi mitään. Jep. Ja sitten viikon päästä voi olla sitä, että nyt lähtee. Esimerkiksi. Aika leija. Niin. Tämä on toi hauskaa. Miten meillä on aika paljon puhutaan täällä ihmissuhteista ja muutenkin tunteista, niin voidaan hyppää vähän siihen, että puhuttiin tuossa aikaisemmin, että säkin sanoit, että haluat pitää jotain asiaa vähän yksityisenä ja näin, mutta vastaat ihan miten hyvältä tuntuu, mutta... Mä haluaisin ainakin tietää, että oot sä sinkku vai parisuhteessa? Mä oon sinkku. Kauan sä oot ollut sinkku? Mä oon ollut sinkku viime maaliskuusta asti. Okei. Okay. Et ei niin kauan? Mm-mm. No, onks ollut villi sinkku aika? Jos sä oot ollut vaikka kesän esiintyä festareille ja muut, niin... Onks siellä aikaa niinku mimmi-jutuille tai deittailulle tai... Joo, on aikaa, mutta sitten, tiedätkö, on ollut silleen tavallaan villi, mutta sitten mä oon kyllä aika sellainen niinku, parisuhde-tyyppi ja sellainen niinku, rakastajatyyppi. Joo. Et silleen toi, niinku, toi yhden illan meininki, niin se ei ole ihan mulla. Jep. Et sit kyllä, ja sitten noi keikkahommat, tollaiset esiintymiset. Et siellä ollaan kuitenkin duunis. Mm. Niin mä tykkään hoitaa ne niinku ammattimaisesti silleen, että ei ole mitään niinku sekoilua. Ainakaan silleen ennen keikkaa. Keikan jälkeen voi sitten, että sä rentoutuu ja pitää hauskaa. Mut duunipäivä niinku, ohi. Niin. Se on tekee. Kuitenkin duuni, niin ei siinä silleen ihan hirveästi voi villiä elämää elää. Mutta ootko käynyt treffeillä? Oon. Mitkä on ollut sun
niin kuin viime vuoden siitä, että kun sä oot tullut sinkku, tai sitten siitä tähän asti, niin mitkä on ollut parhaat treffit? Okay. Parhaat treffit oli, me käytiin syömässä kivasti, me oltiin Basbasis. Joo. Oltiin siis nähty useampi kerta jo, ja sit käytiin syömässä, ja meillä oli tosi kiva ilta. Syötiin hyvää ruokaa, juotiin hyvää viiniä ja juteltiin. Joo, mä kävin itse kanssa. Milloin kanssa oli joskus tuossa kesällä Basbasis ja syksyllä. Se oli kyllä hyvä mesta, hieno mesta. Oli hyvä tunnelma. Joo. Oliko se siinä, oliko se bistro, ja sait siinä bistros vai kulmassa? Tarvitsi olla bistros. Joo, just se oli sama. Joo, metsä ei ole ikinä käynyt. Mä aina sillä jengi puhuu Basbas kulma tai bistro. Joo. Mä tiedän toisen niistä, mutta mä en tiedä kumpi se on. Joo, mä käyn kyllä siis ihan varmaan bistro, mutta siis musta tuntuu, että se oli. Mutta se on kyllä kiva paikka, kantsii käydä. Okay. Shout out. Kantsii viedä vaikka Sonia sinne. Niin, totta. Toi olisi ihan hyvä idea. Siinä pitää olla vaan hereillä jotenkin se varauskalenterin kanssa, kun ne tulee sellainen kuukautta aikaisemmin. Okei, olitko sä varannut kuukautta aikaisemmin pöydä? En kyllä. Meillä oli varmaan kävit sääköhän, en mä tiedä. Äijä veri raavalla. Ei ole niin tunnettu vielä. Mutta mitä jos me mennään kolmistaan joku Basbasi äijät siigaa tätä, niin? Sitten todellakin mennään. Niin. Miksei? Niin. Jos meillä on tässä hauskaa, niin meillä on varmaan superhauskaa siellä. Just näin. Voidaan kuvaa jakso siellä. Niin voidaan. Sekin. Why not? Hyvää ruokaa ja viiniä. Pakko tulla hyvää keskustelua. Niin. Miten sanoit, että sä oot ollut viime maaliskuusta sinkku, niin mitä silloin se tapahtuu? Se vairastui vai? Joo. Oliko se ollut pitkä suhde? Joo, oli tosi pitkä. Oltiin oltu monta vuotta yhdessä ja sitten se vaan päättyi se suhde. Oltiin ehkä niinku kasvettu vähän erillään ja niinku se oli ehkä silleen tavallaan väistämätöntä, että nyt kuljetaan silleen eri teitä. Oletko se minkä ikäinen? Mä oon 27. Joo. Ja niin te olette monta vuotta ollut. Joo. Mekin ollaan siis molemmat 28, niin joo, aika sama ikään. Mä oon nyt mun ekas parisuhteessa ikinä. Oikeesti? Joo. Ei, kiva. Viime kesästä lähtien. Ne on ollut kyllä ihan uutta kaikki mulle. Et mä oon just ollut se ehkä äijästä vastakohta, että ei ikinä seurustellut ja niin kuin enemmän vaan mennyt tuolla katselun vaan ja en mä tiedä. Fiilistellyt. Niin, fiilistellyt. Mutta tässä on kyllä nyt läppä niinku seurata vierestä, että mitä se tekee siellä. Vähän kaikkia ratkaisuja, kun saa, että se kuulla, että mikä asia vituttaa siinä parisuhteessa vaikka, tai tiedätkö sen, kun pieni asia, että tänään oli vähän tällaista. Ja siis musta tuntuu, että Sonja, mun mimmi, antaa Retulle niinku aina jotain palautetta, jos mä en tajua jotain tai miten jotain väärin. En mä tiedä, kun mä saatan olla vaikka silleen, että nyt mä menen himaa ja menen pelaa mun kavereiden kanssa Discordia, että ihan sama. Ja sitten Sonja on silleen, mä kelasin, että mulla on yhdessä. Mä olen, ei, mutta tänään mä teen tätä. Silleen, en mä tiedä, sitten Retulle saattaa olla, mikä vittu tuolla on, kun toi haluaa vaan mennä pelaa sen kavereiden kanssa, eikä olla mun kanssa. Mä olen silleen, molemmat pitää saada. Mutta semmoista se on, pitää löytää hyvä balanssi. Ja joo. En mä tiedä. Mä en ole mestari tässä seurustelussa, mutta ihan mut hyvin tämä menee. Sä oot kehittynyt tätä propsit. Ja siis Sonja, sä mun tyttöstä on ollut täälläkin pari kertaa, että se on ollut hauskaa sillä lailla, kun itse on ollut vähän semmoisen välikäteen. Reet on ollut Dr. Phil. Silleen, ei mut sä. Niin. Kun mä oon vähän niin kuin, mä tiedän kuitenkin molempien vähän niin kuin maailmasta. Kun ehkä Sonja on ehkä enemmän seurustellut. On sikana just. Ja sä et hirveästi, niin sit mä oon siitä välistä sillä lailla. Mä haluan itse niin kuin 5 vuotta sinkku nyt, että en mä nyt sano, että mä alkaisin hävittää sitä tatsia, mutta sillä että en mennä ihan tasan tarkkaan muista, mitä se on. Ja se on, tällä hetkellä on kuvittelen, että jos mä alkaisin seurustelemaan, niin se olisi ihan eri kuin silloin 5 vuotta sitten. Että mä tiedän vähän, että mitä on niitä niin kuin avaimia menestykseen, että se parisuhde toimii. Ja kerro mullekin. Miten me ollaan puhuttukin. Spill the tea. Että on vaan mahdollisimman avoin ja rehellinen. Niin. Tossa sillä läpinäkyvää kommunikointia. Sitä voi vähän ajatella jopa semmoisen yhtiökumppanin tai semmoisen business niin kuin kauttakin, tiedätkö, että kun sä kerrot kaikki ja se kertoo sulle kaikki asiat. Ja sitten on helppoa. Sitten on vaan helppoa. Sitten se on vaan siitä kiinni, että niin kuin natsaaks teille energiat ja fiilikset. Mitä sitten sä erosit? Tuliko paljon erobiisejä?
Joo. Kyllä niitä tuli. Sitten tuli sellaisia... Siinä... Vähän kaiken näköisiä. Että kyllä se silleen se aihe... aihe niinku... biisimaailma oli niinku... Ne teemat oli kyllä silleen... parisuhteesta tai erosta ja... Näin. Että kyllä ne niinku... Kyllä sen kuulee siellä. Sen tuolla levylläkin kuulee sen. Mutta... Mutta kyllä, kyllä silleen niitä ihan iloisia biisejä teki silloinkin, kun oli ihan rikki. Joo. niin kuin, en mä tiedä. Se on, kun pääsee varmaan just siihen fiilikseen, niin sit se on ihan sama, mitä sulla on siinä joo. ympärillä tapahtunut. Että sä oot vaan keskittynyt sit siihen yhteen. Joo. Mut tuli kyllä ero biisejä. Joo. Joo. Onks jengi tykännyt niistä? Mun mielestä aika usein on semmosia tosi koskettavia, jengi on niissä ihan messissä. Mm. Joo, kyllä. Kyllä niistä on sillä tykätty, että niitä on nyt tuolla levyllä, että mä oon soittanut frendeillä ja tällä. Niin sä et ole julkaissut sitä? En. Joo. En ole siis, mun mielestä en ole yhtäkään. En ole tainnut, joo. Joo. Joo, että levyllä kuulee sitten. Mä odotan tällä. Innolla. Mä oon aina tykännyt tietysti vähän surullisesta musiikista ja vähän tunteellisesta, niin mä odotan innolla, että pääsee kuulemaan. Niin, kun se tulee jotenkin aidosta paikkaa. Joo. Se tulee, se niinku, se resonoi, se koskettaa. Mm. Se on ehkä niinku musassa tärkeintä, sillä että sillä ei ole mun mielestä mitään väliä, että minkälainen se biisi on tai että niinku mistä se kertoo, mutta et se, että tuntuuko se vai eikö se tunnu, niin todellakin. Sillä on väliä. Oot sä Helsingistä kotosi? Joo. Ja. Tää alun perin Vantaalta, Koivukylästä. Joo, eli shoutout Koivukylä. Shoutout Koivukylä. Ootko sitten, kun jos sä oot niinku ihan meidit, top 1 artisti, niin menet sä sinne Koivukylä, sä oot käynyt siellä kouluun. Joo. Menet sä sinne kouluun heittää gigi silleen, että ne kaikki lapset on ihan pähkinöin siellä. 100%. Äijä tulee heittelee femma seteleitä. Niin. 100%, kyllä mä... Merchi lentää, tiedät sä, kun on semmoinen raketteen vaan lauka. Joku heittää vettä vasta, siinä. Koivukylä! joo, siis kyllä mä haluan tehdä toh. Kyllä mä haluan tehdä. Mikä koulu sä olet, mihin sä meet? Havukoski yläasteella. No niin, jos joku on siellä, niin tää ei ole tulossa vuoden päästä gigille. No joo, come on. Sitten se on made it. Annetaan vuosi aikaa. Siivotkaa liikkasali. Joo, liikkasali pitää olla ihan mintis. Ihan mintis. Sitten siellä on ne äijät, ketkä ei tullut kouluun sinne päivänä, niitä harmittaa. Niitä harmittaa aika paljon. My guys, olisitte saanut merchia. Niin. Eli siis tästäkin voidaan ottaa, että pysykää koulussa, älkää lintsatko. Varsinkin, jos oot siellä, mikä se koulu? Havukoski. Havukoski yläaste. Ne ei kansi lintsaa nyt jaikoi. Siitä kyllä niin kuin, aika monta vuotta, kun mä oon siellä käynyt. Et joo. Mä oon meininkin muuttunut. Ei, kyllä susta nakutetaan semmoinen taulu sinne. Tää kävi tämän koulun. Joo, siis mä muistan ainakin lukiossa siis puhuttiin ihan sikan, että mun mielestä toi Asa oli niinku käynyt Alppilan lukioon. Mm. Niin sitä kyllä niin kuin hehkutettiin siellä silloinkin, kun mä menin lukioon, vaikka siitä oli ihan sika kauan, niin. Kun se oli käynyt sen lukioon. Niin ei sillä varmaan mitään väliä. Jos sä oot ollut siellä joskus, niin kyllä ne tietää. No se, että toi ei ole täällä. Eikä niin läppä juttu. Niin, mutta kyllä se pitää reppaa kulmiin. Mm, niin pitää, joo. Meiltä oli, tai saatiin jonkun verran kyssäreitä äijällä, niin mä vähän väliin näitä tiputtelen. Mä haluan ottaa tämän yhden. Kerro, mitä sulle tarkoittaa lause. Sinä, minä, Mercedes. Tuo toimii tosi hyvin tuohon Koivukylä-hommaan. Okei, no. Tähän väliin silleen shoutout, mä en tiedä, tiedättekö te sitä, mutta sellainen tuottaja, miksaaja, masteroija kuin Alexander Clifford tekee niinku silleen Suomen kärkiartisteen kanssa töitä ja niin kuin on miksannut ja masteroinut nyt niin kuin sillä Suomen isoimpia biisejä jo tässä niin kuin muutama vuosi. Niin oltiin sen kanssa siis samassa bändissä ja ollaan siis niin kuin ihan parhaat frendejä edelleen ja läheisiä. Ja oltiin sen kanssa samassa bändissä, me oltiin varmaan joku 17 ja me reissattiin sillä niin kuin Koivukylä Malmin kartano väliin, kun meillä oli siellä sellainen treenikämppä, missä me käytiin hakkaa tota, niin kuin sellaista rockia. Ai toi, että maltsu. Joo, maltsu. Joo. Sit, mä en tiedä, mä en tarkalleen muista, että kumpi tämän sano ja että missä kohtaa tämä
tämä niinku tää lause tuli, mutta me käveltiin illalla tai yöllä sieltä tota Koiviksesta, sit Koiviksen asemasta himaa. Ja sitten me oltiin silleen, että bro, että joku päivä tämä homma natsaa, että minä, sinä ja Mercedes, meillä on kummallakin silleen hemmonleijat mersut ja sitten me ajetaan tästä näin. Ja sitten fuck toi juna, millä me kuljetaan edestakas. Ja toi on vaan nyt jäänyt elää, toi homma, koska aina kun me mennään kummatkin vähän eteenpäin meidän uralla, niin sitten me ollaan silleen, että bro, minä, sinä, Mercedes. Onks mersut ja tallis? Mulle ei ole, mutta silloin. Ja mulla on vähän kiirettä se. Mun mielestä tossa on ihan sikatunnelmaa tossa niin sinä, minä, Mercedes. Ja en mä tiedä, jos sen nimistä biisiä sä et ole tehnyt vielä, niin varmaan joskus. Mieti sit, kun teillä on ne mersut ja teette semmoisen biisi, sit musavideo, missä teillä on ne. Ja semmoinen oikeasti semmoinen liikuttaa biisi, että vittu, tässä me ollaan. Auto täällä on laakkona ja kaikki vehot, niin sit kannattaa olla hereillä, siellä on mainostilaa tarjolla. Niin joo. Just näin. Hauska kysymys. Otetaan täältä toinen. Mikä on paras patonki, jonka voi tilaa lentokentällä, kun lähtee reissuun? Mitä ihmet? Mä oon ollut siis duunissa siellä joskus. Oikeesti? Se on siis patonkimestassa. Joo. Mut mä en kyllä halua heittää sen mestan nimeä, kun ei tarvitse sanoa vaan lempipatonki. Paras patonki. Joo. Mitä siihen laitetaan? Voit kertoa niin kuin aineja. Mikä olisi paras? No mä fiilasin sitä shoutout, tällainen italialainen patonki. Siinä on mozzarellaa, tomaattia, rukolaa. Ja sit siinä oli levitetty pestoa siinä pohjalla. Se oli hyvä, dikkasin. Tullinen kysymyksiä. En mä tiedä, kuulostaa hyvän leivän. Se oli raikas. Erittäin hyvä leipä. Erittäin hyvä leipä. Minkälainen leipä siinä oli siitä? Ihan joku perus. Se on sourdough-patonki. Okei. No niin, hyvä. Kuitenkin tommonen hifistely vähän. Joo, siis se on ihan hyvä mesta se kahvilapaikka siellä. Mutta tiedätkö, mä ehkä haluan droppaa ennen kuin mä saan fyrkkaa sieltä. Niin. Se on kuitenkin iso yritys. Joo. Niin. Ootsä laittanut ne viestiä, että nyt voi en. Kesäksi pikku mainos, niin. Patonki. Teet joku patonkibiisi. Niin. Sinä, minä, patonki. Onko ei vielä tästä Merson juttuun? Vittu, mä jos lähtee monen vuosien duuni hukkaan. Vittakki tunketaan joku vittu patonki sinne. Tosi hauska. Joo. Okay, mä otan täältä vielä yhden. Paras keikka muisto. Okay, sillä paras keikka muisto on 2022 kesältä, kun oltiin lämppää Justin Bieberia Kaisaniemessä. Ai äijä oli lämppäässä. Joo. Meillä oli sillä koko bändi. Sillä me vedettiin hemo bändillä. Ja siis Se oli niin hullua, sillä mulla ei ole mitään tiettyä muistoa siitä päivästä, mutta sillä se koko homma oli ihan sairas, koska se lava oli hemo iso. Sit meillä oli just se bändi ja kaikki oli vitun mintis ja niinku, sit mä vaan mietin, että kelaa, että tästä tunti pari eteenpäin, niin Justin on tässä saman lavalla. Oliko niin se oli hullu. Oliko se isoin keikka, minkä sä oottikin vetänyt? Joo, isoin oma keikka. Sä menit siellä lavalle, ja oliko se niinku, tuliko shokkiin sen paljon, siellä oli jengi? Muistatko sä sitä tunnetta, kun sä oot siellä kävellyt? Joo, se on jännä. Se on aina sama silloin, kun on tällainen joku iso keikka, missä on paljon jengiä. Niin silleen, kun sä venoat sitä sun, että kohta mä meen tohon lavalle ihan kohta, niin silleen jännittää kyllä tosi paljon. Silleen kädet tärisee ja on niinku ihan kakat housussa. Mut sit kun mä pääsen siihen lavalle, niin se kaikki katoo. Sit mä oon silleen, että hei, et nyt mä tulin tekemään tämän homman. Sit musta tulee joku sellainen niinku bossiversio itsestäni. Silleen kuulostaa tyhmältä. Mut ei kuulosta tommoista. Vittu hevaa. Se on niinku just toi. Päähenkilö. Niin, sit musta tulee se päähenkilö, se jotenkin kuoriutuu. Ja sit mä niinku nautin siitä. Sit mä otan, okei, tulkaa tsiigaa mun keikkoja. Sit voitte itse päättää, että onks mä bossi. Onks mä final bossi siellä, mut sit mä otan sen mesta haltuun. Joo. Mitäs sitten,
Haluatko kuulla mun viimeisimmän keikkamuisto? Haluan, ehdottomasti. Siis ei ole, en ole siis sitä ollut tää esiintymässä, vaan olin yhdessä tapahtumassa, mikä oli vähän silleen floppi, että siinä ei tullut jengiä. Sitten mä menin sinne, siellä oli, se oli Apollos, että siellä oli ehkä 100 ihmistä, mutta Apollos ei näy yhtään. Sitten siellä oli toi Average Kid Luke esiintyy. Mm. Se tanssilatti oli tyyli ihan tyhjä, sitten jengi vaan istui siellä jossain reunoin. Tiedätkö, mä olin just silleen, mä olin silleen, että tässä kohtaa mä niinku arvostan artisteja, kun sekin äijä vetää siellä ihan täysiä, sillä ihan sama, se veti samalla tavalla kuin se olisi ollut täynnä se mesta. Mm. Niin se on pakko arvostaa. Ja no ei, siinä sitten totta kai mä istuin kanssa siellä nurkkapöydässä, mutta silleen fiilailin ja sitten sekin huomasi, tuli jossain vaiheessa just silleen vähän osoitti silleen, että hyvä, että äijällä on hyvä meno. Sitten jossain vaiheessa tuli mulle kysyä, että osaanko mä tanssia. Sitten mä olin silleen, että no joo. Sitten se on, tuu tänne lavalle tanssiin. Sitten mä olin silleen, että no tanssiksä mun kaa. Sitten se on, tietenkin. Mm. Sitten mä olin se Average Kid Luken kaa ja siinä lavalla vaan riahumassa yhden biisin. Silleen, että siellä on ihan tyhjä se yleisö. Tai jotkut jengi istu siellä se reuna ja me riahutaan siinä ja sitten sen keikka DJ kanssa. Niin, siinä oli meikä. Tosi hauska. Et lavalle asti pääsi. Tosi hauska. Mutta miten sulla on silleen, että jos sulla on vaikka tuommoinen keikka, kaikilla tulee joskus varmaan semmoinen keikka, että siellä ei ole hirveästi jengiä. Kaikilla. Niin siinä vaiheessa varmaan menee ne työhousut jalkaan ja sä oot silleen, että on se, siinä vaiheessa on varmaan duuni. Kyllä se on. Kyllä se on siis. Ja miltä se tuntuu? Tuntuuko se pahalta vai oletko silleen, että mulle maksetaan tästä? Niin kuin, että mä oon jotenkin silleen, mä oon koettanut vähän muuttaa mun asennetta tohon, koska silleen jokainen keikka on niin kuin, se on kuitenkin asiakaspalvelu se homma. Sitten on buukattu sinne, että on siellä sitten 0 ihmistä vai onko siellä sitten 500 ihmistä, 1000 niin. ihmistä, niin ihan sama. Sun pitää tarjota niille se show ja sen pitää olla aina niin kuin mintissä se homma. Niin silleen, mua aiemmin söi toi juttu niin paljon, että hei, vittu, mä oon tehnyt paljon duunia ja näin, ja sitten täällä on silleen 2 ihmistä. Joo. Että mä silleen jotenkin ehkä syytin itteeni siitä ja otin siitä silleen, että fuck, että mä oon epäonnistunut. Mm. Mutta ei se mene niin. Silleen kaikilla on välillä niitä keikkoja, kun ei ole paljon yleisöä, ja se vaan on mitä on. Sun täytyy kuitenkin antaa niille 5 ihmiselle sellää parasta. Niin, todellakin. Mikä teidän mielestä tekee hyvän keikan? Tää on kyllä silleen vaikea kysymys, mutta semmoinen, no ensinnäkin sen artistin energia. Että se on niinku oikeasti näyttää tai näkee, että se haluaa olla siellä. Että se tykkää siitä, on iloisella päällä, ottaa niinku huomioon yleisöä, ehkä jotain semmoisia. No niinkin pieni juttu, kun että ottakaa vaikka ne taskulamput ilmaan, niin semmoisessa aina tunnelmaa ja mitäköhän muut. No, siis yleisö tekee myös tosi paljon, mutta jos yleisö ei lasketa, niin mitä artisti voi tehdä? Kaikki tommoset bändijutut on supersiistä. Jos on jotain niinku semmoisia väliriffejä ja kun on semmoisia, että nostattaa jonkun biisin lähtee. Sanotaan, että huono keikka on semmoinen, että tulee playbackin, vetää semmoisella puolivaloilla siinä ja lähtee menee. Mutta sitten jos siinä oikeasti huomaa, että sä ei halua olla siellä, nauttii olla siellä, on suunnitellut jotain spessua, että ne ei ole vaan ne ihan samankuuloiset biisit. Mun mielestä sitten se alkaa olla hyvä keikka. Mm. Sitten vielä jos on yleisö, joka on tullut kattoo kyseistä artistia, niin se vaikuttaa sikan. Että jengi tietää sanoi, on ihan messis. Jos joku heavy keikka, niin kaikki on messis jossain moshpitissä. Niin. Kaikki tommoinen. Joo. Mulla tulee niinku hyvästä keikasta, ehkä just se, että se on niinku esiintyjä kans, ja artisti tai koko bändi, niin sit mulla tulee mieleen niinku Kledos, että sen mä oon nähnyt, no ainakin kerran, mutta et, ainakin mun tietojen mukaan ei käyty mitään päihteitä esimerkiksi, niin sit se on niinku ainakin tietää, että se on ihan täysin oman ittenään siellä lavalla. Ja silloin on mun mielestä tosi hyvä just semmoinen energia siellä, että se riehuu siellä ja menee edestakaisin niin ja ottaa niinku just yleisöä messiin jollain pienillä jutuilla. Vähän huudattaa tai tämmöisiä. Ja se on kyllä hyvä. Mä näin Kledoksen just Miss Suomi-finaalissa tuossa syksyllä. Siellä oli myös vähän sama ongelma, tiedätkö, että se yleisö ei ollut tullut katsoa Kledoksen keikkaa sinne, vaan ehkä sitä Miss Suomea. Mm. Ja Kledos oli buukattu sinne. Yleisö ei ollut mega hypeis.
Mutta sitten just se sama, että se ei vaan ounas sen silleen, että niille, ketkä oli haipis siitä keikasta, niin se oli hyvä keikka. Mm. Ja muillekin. Mm. Mutta silleen, että sitä ei just haittaa se, että jotkut seisoskelee siellä ehkä odottaa, että se keikka loppuu. Mm. Mutta se on kyllä, mä niinku arvostan niin paljon sitä, että vetää vaan se keikka ja nauttii. Joo, koska kyllä se on helpompi vetää se keikka silloin, kun sulla on se, tiedätkö, se ruissi rantalava silleen, että niin. Kaikki on tullut katsoa sua ja Joo. Ne laulaa messissä ja on fiiliksissä, kun silleen, että sä esiinnyt sadalle ihmiselle, jotka ei tiedä susta mitään, niin kyllä siinä vedetään ne työhousut jalkaa. Et respect kaikille, jotka tekee tätä hommaa. Niinpä. Joo. Mä oon itse hajoillut välisiä bäkkärillä ollut silleen, että hei, voiko jengi käydä katsoa, että paljon tuolla ihmisiä tuolla tanssilattialla, että vittu, lähdekö mä himaa vai niin kuin, vedänkö mä tämän keikan, mutta pakko ne aina vetää. Joo. Onko ne vaan lehdellut sitten välillä? Joo, siellä on sitten ei ne ehkä valehdellut, mutta kyllä niinku... Kyllä toi jengi, joka kiertää messissä, niin kyllä nyt tietää, että mulla menee niinku tunteisiin toi homma. Tai silleen, kyllä mä totta kai sen keikan vedän niin täysin ja näin, mutta silleen, että mun fiilis on ehkä vähän alhaalla. Niin kyllä ne on silleen, että ihan hyvin siellä on, ihan hyvin. Hei, on tässä vielä aikaa, että kyllä tänne siellä tulee. No kun mä itse asiassa mietin tuo sama just silloin siinä, missä Average Kid Luke oli esiintynyt, niin kuin tieskö se, että kun se tulee siellä lavalle, että siinä ei ole ketään siinä edessä. Että kaikki on siellä jossain. Kyllä ne aina tietää. En tiedä, mutta silleen. Niin. En ole vielä tavannut yhtäkään artistia, jonka kaa ollut vaikka keikalla, joka ei haluaisi tietää, että mikä se meininki on siellä yleisössä, niin. Että onko siellä jengiä vai ei. Se olisi aika jotenkin crazy, jos menisi vaan, että ei tiedä yhtään. Niin. Spawnaat siellä lavalla, että sä, tämmönen tänään. Vähän hauska. Joo, onko sulla sitten, mä en tiedä mikä sun lempiartisti on tai muut, mutta mikä on ollut paras keikka, millä sä oot ollut itse? Paras keikka, millä mä oon ollut itse, on, mä muistan mikä vuosi se oli, mutta me oltiin katsoa Beyoncéita Brysselissä. Joo. Mä muistan mikä vuosi se oli, mutta sillä oli tullut se Lemonade-levy ja se oli se sen kiertue. Okay. Silleen, mä en itse ole edes mikään niin kuin Beyoncéin superfani, silleen, on biisejä, mistä tykkään ja näin, mutta silleen se keikka oli uskomaton. Joo. Mikä siitä teki uskomattoman? Se show. Tiedätkö, joo. Se oli hemo jenkkimeininki. Joo, siis sellainen hullu tuotantotyli, että siellä sataa vettä siellä lavalla ja tiedätkö, silleen hemo tanssi, että joku 30 tanssia ja bändi. Ja... Ei ollut se, missä oli lasihevosen selässä, ei ollut se. Ei ollut, joo, se on ennen sitä vielä. Joo, okay. Joo, se on varmaan ihan sairasta. Onko semmoinen lumoava, että sä vaan katot sinne ja asioita vaan tapahtuu ja oot vaan messissä? Joo. Sitten kun sä vähän tiedät silleen keikkatuotannoista ja niin kuin tosta hommasta, niin silleen tossa on ihan järkyttävä määrä duunia tollasen. Se on niin kuin monta rekkaa ne kaikki kamat niin. Siellä. Kelaa. Pelkästään varmaan silleen jokin hevosellekin on, että se oma rekka siellä. Niin, ne pystyttää sitä lavaa niin. Joku viikon, tiedätkö? Niin. Ihan hullua. Mikä on teidän lempparikeikka? No, mulla on 2011 vuodelta Bring Me the Horizonin keikka. Kova. Kulttuuritalolla. Ne oli silloin vielä aika semmoinen deathcore, metalcore bändi. Ekaa kertaa tuli, tiedätkö bändi? Tien, joo. Niin ekaa kertaa tuli melodia juttu. Se oli just tullut se 2010 se uusi albumi There is a Hell, Believe Me I Seen It. Mutta se keikka, se oli ihan hullu. Just kun mulla on ollut ikävä, tiedätkö, keikoilla sitä, että jengi on oikeasti tullut katsoa sitä yhtä bändiä. Mm. Kaikki tietää kaikki biisit. Ja varsinkin mun mielestä noilla metalli-emo-keikoilla silloin aikoina oli ihan sika hyvä fiilis. Silleen, se yhteisö oli tullut yhteen niin katsoa sitä keikkaa. Kaikki halusi niin kuin, vähän niin kuin olla toisessa kavereita, koska se oli siellä keikalla. Ja jos se oli joku moshpitti, niin heti jos kaatui, niin nostettiin vaan ylös. Pystyyn. Et mun mielestä nyt vaikka nykyään jossain räppikeikoilla on vähän jotenkin väkivaltaisempi meno silleen, että ei olla niin ystävällisiä, ei tulla niinku ehkä tapaa niitä muita ihmisiä ja näin. Mutta mä muistan vaan, että siellä on niinku ollut se yhteisöllisyys sikajees, mun lempibiise ei soinut siellä ja ollut vaan hito nättiä, ja mitä mä oon ollut 15-vuotias. Ja mä fiilan sitä Olli Sykesia, se on musta leijää. Mäkin oon fiilannut niin kauan. Sitten mä oon oikeasti nyt miettinyt, että
mä voisin alkaa tekemään jotain emomusaa. Oikeesti? Joo. Siistiä. Mä oon himassa ollut salaa harjoitellut skriimua. Lähteekö näytä? No okei, okay, mä näytän, jos sä vedät freestylit. Niin ei vitus. Ei vitus. Joo, ei natsaa. Okei. No ei sit. Meillä itse asiassa tuli joskus haaste, että meidän pitäisi freestylaa, niin me otetaan sit jossain jaksossa kuitenkin. Joo, ei siis, mä olisin sanonut, mä olisin ehkä kirjoittanut jotain. Ei se käy. Ei kun semmonen, okei, freestyle on monta, mutta semmonen niinku impro-räppi, ei lähteeks? Ei todella. Mutta siis lähteeks silleen friendien kanssa? Joo, mut siis on, kyllä se on niinku, se on ass. Toi ei oo mun juttu, toi on mun. Mä muutenkin silleen enemmän niinku silleen, mä koen itteni niinku enemmän laulajana kuin räppärinä. Joo. Et mä niin, itse asiassa tiedän, niin. Tai ei mut sä et oo niinku, tää ei oo outoa mulle, vaan silleen jengi on mulle silleen, että äijä räppäri. Niin. Silleen, no. En mä edes ole niinku miettinyt, oletko sä vai et, mutta niin. En mä tiedä, toistaan vaan tulee kai heitä freestyle. Niin, en mä tiedä, mutta ei lähde, sori. Joo. Ei lähde. No ei multakaan lähde skriimoon tänään, mutta ehkä joku kerta. Joo, mutta mun paras keikka muistuttaa, Samu sanoi, että mulla on vähän NPC-musamaa, mutta mä sanon nyt ehkä, jos se on tuoreemmassa muistissa, niin Coldplay oli kyllä hyvä Göteborgissa, että se oli show kanssa, sitten siellä oli niitä. Kaikki otti semmoisen valorannekeen ja sitten se vaihtui koko stadion mukaan. Ah niin, joo. Mä oon nähnyt niitä videoita. Se on sairasta ja kyllä ne osaa esiintyä, vaikka ne veti, olisiko se kun kolmas keikka sitten putkeen, niin kuin kolmas keikkapäivä sen jälkeen. Mutta kyllä ne osaa esiintyä ja sitten kun kaikki kuitenkin tietää suurimman osan niistä biiseistä, niin se on hemmo ees. Mutta ehkä sitten jos tuota ei lasketa, niin toinen mikä nyt mieleen on sitten Halo Helsingin keikka tuolla Virossa. Mm. Nyt se alkoi silleen, että siellä oli joku niin kuin ihan pimeä se areena ja tämä stadion ja sitten se yksi aloittaa vetää sitä biisiä niin kuin jollain vitu trumpetilta ja tämmöisellä, että se kuvaa vaan sitä. Sitten se tulee sieltä niin kuin katsomun keskeltä, niin kuin soittaa sitä, niin se oli semmoinen, mikä kyllä jää niin kuin isoiten mieleen kyllä, että se oli hyvä startti. Aina pitää tehdä jotain vähän semmoista erilaista mun mielestä, jos niin. Sä oot tehdä semmoisen ison show. Yep. Eikö se ole hullua, että mä en muista, mutta Junnun mun mielestä niin kuin suomalaisilla artisteilla ei ollut tollaisia keikkatuotantoja. Niin. Ei. Tiedätkö? Eikö se ole hullua silleen, vaikka että me puhutaan Coldplaysta, Beyonceista ja sitten meillä on Halo Helsinki tuolla silleen messissä. Kyllä. Että se on niinku saman levelillä. Kyllä on hullu. Ne on tehnyt jotain oikein ja kyllä se on kuitenkin ollut sellainen Suomessa tosi suosittu. Joo. Et tosi moni kaveri on jollain tasolla edes fiilannut tai joku biisi on sellainen ihan hyvä edes. Mm. Kuka edes sellainen, että vittu toi on paska. Mm. Sitten vaikka, tästä nyt tuli tämmöinen keikka vertailu, mutta vaikka esim. Cheek. Mä en ikinä ole itse kuunnellut Cheekin musaa vaikka silleen vapaa-ajalla hirveästi. Mutta mä oon ehkä myönnetään. Joskus mä oon ollut Cheek-vihaaja. Mä oon se, että ei mä mitään tsekkoista kuuntele. Mm. Sitten mä oon mennyt blogeille. Siellä on se Cheekin keikka siinä päälavalla. Ja mä oon se, että tämä toimii. Mutta kun se on niinku, se äijä osaa esiintyä liven, ne biisit toimii liven, siis ne biisit toimii kyllä. Ja varsinkin liven. Niin silloin mä oon ollut silleen, että okei, että mitä he, mä oon silleen, että mä en mukavasti niinku tykkää tää ja muistas, mutta tässä mä oon ihan häseä, että anna vaan, että toivottavasti tää ei lopu koskaan tää keikka. Niin, kelaa. Sekin on ihan hullua. Mm-hmm. Se on just jollain festareilla, sä menet vaikka jonkun kaverin messiin, ketä kuuntelee semmoista artistia, mistä sä oot vähän sellainen njää, en niin. Mä oikein tiedä, että se jaksas mä tulla messiin, no mut voin mä tulla. Sitten sä oot yhtäkkiä fiilaus. Joo, sitten live se vaan lähtee, se vaan vie sut. Se on sairasta. Hyvä keikka pystyy tekemään se. Mm. Mites sit, onko suurettu jotain agendaa, mitä sä haluat käydä läpi? No, täällä on vielä muutamia kyssäriä, mutta vitsi, mä otettiin kyllä ne parhaimmat heti ekaksi. No, on täältä tylsä. Lempiruoka, jos se saa valita sitä patonkia. joku meren elävä pasta. Joo. Mä rakastan meren elävi. Ja pastaa. Joo. Mulla kävi kerran huono juttu merenelävien kanssa. Mä olin Siljalainen. En tiedä, auttaisinko ihan sieltä. Se aloittaa etsiä ruoa, se ei ollut mitään vikaa. Mä kävin siellä vetää sen seafood platterin, mutta se kävi jotain. Tuli vähän huono olo loppuillasta. Ja
Sitten ne merenelävät tuli uudestaan mun suuhun. Aa. Niin kuin se on. Sitten se maku jäi ja haju tonne, tiedätkö, kun ne tulee sieltä. Mä olen vaan, että ei enää. Ei enää. On vähän traumat. Joo. Aika paha. Mut siis kyllä mä jotain katkarapui ja jätti katkarapui, mutta vaikka joku niin kuin simpukat ja tommoset, niin ei oikein enää mene. Joo, joo, joo. No ymmärrän siis. Tiedätkö, mulla on itselläkin jotain tällaisia, että on ollut jossain noroviruksesta, jossain vatsataudissa se ruoka, mitä sä oot syönyt ennen, kun niin. Se on alkanut se meininki sulle, niin on kyllä traumatisoitu. Niin, se on ollut bändissä jälkeen. Joo. Se on ikävää, kyllä. Vaan. Okei, no mulla on sulle täytännössä simppeli, mutta diippi kysymys. Mistä sä unelmoit? Simppeli, mutta diippi. Tai mun mielestä simppeli silleen, että me tyyli puhuttiin eilen vähän unelmista silleen. Mä oon silleen, että mun mielestä tää pitäisi olla simppeli kysymys, mutta se ei ole. Tai ei silleen, mun mielestä kaikkien pitäisi pystyä. Mä haluaisin, että kaikki osaisi sanoa niiden unelman, tiedätkö? Että se olisi helppoa vastaa. Että mä haluan olla tää. Koska mun mielestä unelmia pitää olla ja pitää mennä sitä kohti. Mutta ei mulla ole vaikka helppoa sanoa, että mikä on mun unelma, niin se on vähän outoa. Se on vähän outoa. Mutta mikä on sun unelma? Se on vähän outoa, koska sillä ne unelmat myös, tiedätkö sillä, että mulla on ollut eri unelma. Tai mulla on ollut joku tietty unelma joku ehkä 5 vuotta sitten niin, tai 10 vuotta sitten. Niin. Ja sillä ne muuttuu ne sun unelmat. Mikä tällä hetkellä? Tällä hetkellä mä unelmoin sillä jostain sellaisesta sisäisestä rauhasta. Joo. Okay. Sellaisesta, että kun on hirveästi niinku, sillä duuninkaan ja kaikenkaan, niin sillä aika kovat paineet ja stressiä ja kaiken näköistä, niin olisi tosi kiva saavuttaa sellainen zen-tila. Joo. Siitä mä vähän unelmoin. Mutta siitä toi on sellainen ehkä diippi kela. Jos niinku mietitään jotain ihan muuta unelmaa, niin kyllä mä unelmoin sellaisesti, että sä ruissin päällä vasta. Joo, no niin. Ja niin. Mitä se sen tilan saavuttaminen sun mielestä vaatisi? Sellaista itsensä tutkimista. Niin. Salee. Ja sitten täytyisi ehkä tehdä sellaisia asioita, jotka niinku ajaisi kanssa siihen. Mä en ihan tiedä. Joo. Sillä nyt kun sä kysyt niin mä mietin tässä samalla, että miten sellaisen saavuttaa, mutta. Kun mäkin olen joskus miettinyt silleen, että mä haluaisin mielenrauhaa silleen, että mä aina niin kuin osaisin tehdä asian silleen, miten mä haluaisin tehdä se. Joo. Tiedätkö vaikka, että mä osaisin aina kieltäytyä jostain, mitä mä en halua tehdä ja valita asioita. Että mä aina valitsisin sen, minkä mä oikeasti haluan, mutta aina se ei ole helppoa. Joo, mä samaistun tuohon tosi paljon. Niinku, olisi mulle semmoinen, että osaisi tehdä, mitä itse haluaa. Mä samaistun tuohon. Mutta sitten sit vielä, niinku, kun on tehnyt paljon niin. Sitä, mitä itse haluaa, niin, niin voisi vielä vähän enemmän tehdä, niin. Mitä itse haluaa. Siis silleen niin kuin joka kerta. Niin. 100% niin. Aina. Niin. Niin sitten ei voi ikinä joutua miettimään, että miksi tässä nyt kävi näin ja silleen, mitä vittua mä teen tämän. Ei. Sitten vaikka joku juttu, jos sä päätät tehdä jonkun jutun, koska sä oot itse halunnut tehdä niin ja se menee vituiksi, niin se on ihan ok. Ja sä voi syyttää itteensä niin. Vaan. Mutta jos se menee vituiksi ja sä et tehnyt sitä, mitä sä olisit itse halunnut, vaan sä teet jotain, mitä joku muu olisi halunnut niin. Ja se menee vituiksi, niin sit se on ongelma. Sitten alkaa harmittua semmoinen katkeruus. Se on semmoinen tuplavitutus. Eka, että mä kuuntelin toista tyyppiä ja sitten, että mä tein. Sillain, mitä mä en olisi halunnut. Niin, ja sitten kuitenkin loppupeleissä tietää senkin, että mä oon itse valinnut tehdä tämänkin. Että miksi mä valitsin tehdä noin, kun mä en itse halunnut. Mistä toi tulee? En mä osaa sanoa, mutta mulla tuli niinku tästä aika huonokin esimerkki. Mutta semmoinen, että yksi ilta me oltiin ulkon friendien kanssa. Sitten yhden lähti käymään muualla. Sitten on että nähdään joku tunnin päästä. Mä olin okei. Okay. Sitten me istuttiin yhdessä baarissa. Mikä meni kiinni siinä vähän 12 jälkeen. Ne ei vastannut puhelimeen, kun mä soitin. Sitten mä lähdin himaa. Just ennen kuin mä oon himaa, sitten soittaa, että sori, me ei vastattu. Että tuu takaisin tänne keskustaan, että
lähdetään seikkailemaan. Sitten mä oon silleen, seikkailu, silleen. Mä oon kyllä melkein himas, mutta no, sitten on silleen, come on, tuu nyt, että niinku, kyllä sut tarvitaan tähän remmiin. Sitten mä oon silleen, että vähän pitäisikö mennä himaan, mutta en mä nyt viitti mennä himaan. Sitten mä menen takaisin, sitten me lähdettiin jonnekin Korsoon. Älä. Sieltä tulee, mä menen sinne, ne on silleen, että no niin, meillä on bileet täällä tiedossa, me lähdetään Korsoon. Mä silleen, what? Sitten on silleen, mutta mehän tykätään aina seikkailla. Mä silleen, no joo, silleen, mutta seikkailuitko erilaisia? Mä hyppään sinne tilataksiin, mä oon siellä Korsossa. Mä olin itse selvinpäin vielä. Ja sitten kaikki muut oli vähän enemmän öissä. Ja sitten mä oikeasti se oli joku sähköfirman tyyli pikkujoulun jatkot. Et siellä oli tyyli joku 10 ihmistä paikalla. Se oli semmoinen joku kellari, missä oli kaikki arcade-pelejä ja muut. Ja mä oikeasti istuin siellä pöydässä vai pelasin semmoista arcade-peliä. Tiedättekö jotain Chicosissa oli semmoisia näyttämisiä? Siellä oli semmoinen. Ja koska Junnun ei ollut ikinä fyrkkaa pelaa semmoista, niin sitten se oli ilman. Mä pelasin vaan sitä peliä siinä oikeasti joku 4 tuntia, kunnes me lähdettiin menemään. 4 tuntia? Siinä meni ihan sikakauan. Ei ehkä 4, ehkä 2, mutta siis niinku tommonenkin pikku juttu. Sä olit siellä niinku, sä olit käytännössä peito alla se omalla, melkein sen niin, kotona jo. Mä niinku, niin jotenkin. Sitten sä et halunnut sinne. Niin. No, niin, loppupeleissä. Vai ainakaan sitten, kun mä olin sellainen, en mä halunnut tänne. Mm. Mitä siinä kohtaa, kun ne soitti sulle, niin teit sä sen vaan sen takia, että sä miellytät niitä muita, niin, vai sen takia, että sä vähän haluut? Se oli 50-50. Silleen mä tiesin, että näissä on niinku, tässä on chance, että tapahtuu jotain superhauskaa. Mm. Joo. Ja sitten mä en ole nähnyt noita äijii vähän aikaa, niin haluu mennä. Mutta toi oli ehkä silleen huono, että toi ei ole ihan mikään semmoinen, että mä oon valinnut jotain, mitä mä en halunnut. Mut vähän sinne päin. Just tommonen, mikä ärsyttää sitten loppupeleissä. Joo. Mutta toi on jännä, koska mä oon ite miettinyt tota asiaa kans. Tota niinku, että muitten miellyttämistä tai, tai me ihan tiedä, mikä se on se sana, millä kuvailla tota, mutta et miksi sitä päätyy välillä tekemään tollasia ratkaisuja. Jep. En tiedä. Joo, se on. Se on ainakin tiedätte varmaan, mitä me meinaa. Joo, joo, todellakin meinaat. Se on tommosissa, varsinkin tommosissa baarikesseissä tai tommosissa viikonloppu. Sulla tulee se fiilis jo, että joo, mä voisin lähteä kyllä nyt himaan. Hmm. Mutta sit sä et ehkä sano sitä tai sä oot just siinä tilas vähän sillä lailla, että täällä voisi olla hauskaa, mutta et, mä voisin kyllä lähteä himaan. Sitten joku on sanonut, no ethän sä lähe. Sitten sä oot vähän sellainen, no ehkä mä en lähe. Vaikka sä oikeasti haluaisit jo lähteä himaan, mutta se jotenkin sä ehkä ajattelet vaan, että ne pettyy suhun tai jotain. Että. Ja kun ei ne sun friendit oikeasti petty. No ei, ei, ei niitä on silleen, että ai, et sä äijä haluu lähteä himaan, niin, että et todellakin lähdet himaan. Että niin, ei tää ole mikään juttu, mutta sit, en mä tiedä. Sitten toi muiden miellyttäminen on vähän silleen, koska vaikka jos mä oon ite superhaipeessa jostain jutusta, mä oon silleen, että tää on paras juttu ikinä. Ja sit mä oon jollekin silleen, että tehdään tää tälleen ja tälleen. Ja sit ne on mulle silleen, että ei. Sitten mä latin, mä olen, miten niin ei tehdä. Niin. Sitten periaatteessa, jos joku tulee mulle haipeista tolleen, ja sitten se ei välttämättä ole jotain, mitä mä haluaisin tehdä, mutta se toinen on vaan niin haipeista, mä olen, tehdä se. Niin. Silleen, en niin. Mutta kyllähän se latistaa olisi. Niin. Niin. Ja siis tietenkään aina ei tarvitse tehdä vaan juttuja, mitä itse haluaa. Silleen. Voi tehdä silleen, että jos joku toinen on ihan fiilareista, niin sitten tehdään se. Ei se ole niin kuin se ongelma, sitten ehkä jos siitä tulee jotain huonoa, niin sitten se on ongelma. Mm. Tämä on vaikea aihe. Tämä on tosi vaikea aihe, mutta nyt mulla tuli mieleen yksi juttu, tostakin esimerkiksi. Mm. Että joku tulee sulle ja sanoo, että hei, tämä on vittu hyvä juttu, tehdään tämä. Mm. Tai sä oot silleen varma jostain jutusta. Niin tosta on niinku sellainen konkreettinen esimerkki tavallaan. Tota tapahtuu siinä musan tekemisessä tosi paljon, kun sä oot siellä studiossa, on se sessio. Ja silleen, jos joku siinä huoneessa inspiroituu jostain jutusta ja on silleen, että hei, tää on vitun hyvä juttu, niin se on tosi tärkeä siinä sessiossa antaa sille toiselle se tila ja se mahdollisuus, että okei, että tehdään tätä sun juttua, sulla on joku visio, että tästä voi tulla siisti, koska monta kertaa on itsellä käynyt niin, että mä en ole ollut vaikka innoissani jostain, tai sit se toinen tyyppi ei ollut innoissaan jostain, mutta sit kun me ollaan vähän työstetty, niin sit se on löytynyt se homma,
Kun sitten taas on myös sellaisia kokemuksia, että ollaan sessiossa ja jollain on joku vahva fiilis jostain ja se yksi tyyppi torppaa ne ideat aina, joo, niin sehän latistaa sen koko session, kyllä, ja tappaa sen koko luovan fiiliksen. Ei tule mitään uutta. Ei tule. Ei. Sitten olette siellä silleen, no mitä me sitten tehdään, kun ei kellään olekaan fiilistä. Kaikki tekee sen perinteisen saman verseen siihen ja niin, samat asiat, mitkä on ennenkin. Niin. Sama biitti, samat edoeitit, sitten siinä olette. Niin, niin. Toi on jännä. Että se on tärkeää, että antaa sitä tilaa sit sille luovuudelle ja just niin kuin meidänkin hommassa sillä, että jos sulla tulee joku fiilis, niin varmasti mä joskus sulla on vähän sillä lailla, joo, no okei, vähän sillä lailla mietiskellä, mutta en mä tiedä, onko mä niin usein sanonut sillä, että ei vitus. Ei mun mielestä. Joskus, mutta kyllä mä koetan aina sillä lailla, että mä annan sun näyttää, mitä sieltä olisi tulossa, kyllä, ja vähän tiedät, että se kokeillaan. Ja... Joo, äijä ehdotti niitä, että mennään jotkut apinapuvut päällä stadiin riehuun. Mä olin silleen vähän, että mitä tää on, mutta eikö mä sanoin, että mennään vaan? Joo. Joo. Kyllä mä mietin silleen, että mä en niinku ihan hiffaa, mikä se pointti on. Kyllä mun mielestä mä vastasin siihen viestiin, että mennään vaan. Mä näin tämmöisen, mun tuli Reelsissä yhdessä vaiheessa ja outoja videoita, että me ehdottiin jotain toistakin jotain semmoista peliä, missä äijät hakkaa. Se on sellainen pehmo, jolla on jotkut naamarit päässä ja pelaa jotain peliä ja sitten sä hävit, niin se on jotain lyöntää. Mutta se vehmo juttu oli se semmoista tosi isotti, että se oli jossain ostarilla sillä lailla, että ne oli semmoisia 2 metrin kokoisia gorilloja, vaan veti siellä jotain töni toisiaan, lähti kipittää se, ja se näytti jotenkin vitu hauskaa. Tämä onkin niin läppä sillä lailla, mä en edes tajunnut, niin kuin, mitä siellä pitää tehdä, mikä se tarkoitus on, niin, mutta ei niinku... Ei, menee vaan. Sinne vaan. Mut menittekö te sitten? Ei me vielä ole mennyt. Tämä on aika tuore juttu. Joo, niin, joo, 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 joo. Niin meidän pitää tilaa. Me suunniteltiin vähän, että semmoiset monsterit on yöasut. Että mä voisin olla se iso, eikö se on Mike? Se sininen. Se mä en muista niitä nimiä. Mun mielestä on valkosininen, on se vitu karva. Niin, se karva palvelu. Mä voin olla se pallo päässä vihreä, millä on se yksi silmä tuossa. Joo. Se vitu pallo vaan tälleen. Joo, kyllä me jotain tuommoisia keksitään taas. Tälleen viraaliksi. Joo. Tälleen just -20 ulkon, niin ei oikein huvita tehdä se mitään, mutta... Mm. Joo, ei. No, mutta tota, mikä olisi sun... Onko sulla joku tavoite vuoden 2024? Nyt on 3. päivä. Jep. Aika paljon vuotta jäljellä. On aika paljon vuotta jäljellä. Teit sä uuden vuoden lupausta? Eh. Mua kysymykset vaihtelee, mutta ei, ei lupausta. Okay. Mutta oot sä asettanut vielä mitään vuoden tavoite? Tälle, niin. Mm. Onko sut buukattu jo ruissia keikalle? Seuraava. Tavoite, kerro se tavoite. Ei jumiin. Vuoden tavoite on... Toi on niin vaikea. On moni pieniä tavoitteita. Nyt ekaksi silleen saada toi levy ulos. Joo. Se on niinku sillä ollut tässä niin kauan pöydällä ja niinku haluan vaan päästä irti nyt siitä. Kyllä. Mitä sä menet tekemään, kun saat se ulos? Sitten mä otan kyllä luovan tauon. Sitten mä pysyn vähän kaukana studiosta ja oon ehkä enemmän sit siellä keikoilla. Joo. Onko sun levyjulkkari bileet? On. Voidaanko me tulla? Voitte, ehdottomasti voitte. Come on! Yes. Teet on kutsuttu. Kiitos. Pääsitte jokaiselle kiertueen keikalle, jos haluatte. Ok. Todellakin. Tämä on diili. Pitääkö aina laittaa viesti vai löydäks mä joka kerta Smagedin nimellä sieltä ovelta? Laita viesti varmaan. Ja varmuudeksi. Että lähdet et Seinäjoelle ja sit niin, siellä ei olekaan. Niin Porissa. Vitun paha. Okay. Mutta tämä Seinäjoki on pompannut pari kertaa. Kun me ollaan oltu siellä mun mielestä nyt tosi monta kertaa. Ja sitten kun mä en ollut ennen käynyt siellä, niin ehkä se on jäänyt mun päähän. Mutta ollaan siis oltu muuallakin. Mutta tykkäätkö Seinäjoki? Siellä on ollut hyvät keikat. Niin. Siellä on ollut oikeasti hyvät keikat. Okei, okay, oliko se levyn jälkeen joku muu tavoite vielä tällä vuonna? Sitten mä haluaisin ottaa vähän easy. Joo. Sillä... Oikeasti silleen pitäisi vähän breikkiä lomaa. Kyllä. Se on niinku tavoitteena. Ja sit mä haluun niinku tämän vuoden aikana niin vähän sen luovan tauon jälkeen niin vähän silleen taas kokeilla kaikkea uutta. Joo. Kuulostaa hyvältä. Ehkä oot soittanut mitään soittimia nyt sun omiin juttuja. Aika vähän, mutta tässä nyt levyn loppupuolella niin me ollaan studiolla kyllä ruvettu soittelemaan vähän. Nice, soittimia vähän ja on ollut ehkä
kitara enemmän kourassa kuin aikaisemmin. Niin, joo, niin sitten kun mä oon oppinut skriimoon, niin... Tiedätkö, tehdään joku juttu. Tiedätkö? Laitat sen kitaran drop A viritykseen ja alat vaan tykittää. Drop A. Joo. Aivan hullu. Mä otan joku vitun simppeli duuni sit sinne vaan näin. Joo. Mä oon sit kanssa lavalla vaan painelle jotain. Kyllä Retulki on kitara. Sä voit olla rytmikitaristi, tykittää vaan niin kahta ylintkiä. Joo. Mut kuulostaa hyvältä. Tulee mieleen tosta se, että mä olin ala-asteella ja... Silloin mulla ei ollut siis mitä, silloin mä niinku aloitin soittamisen, joo, kun mun frendit oli ala-asteella silleen, että hei, me perustetaan bändi, että haluatko sä rupea soittamaan bassoa, että se on vitu helppoa, siinä on neljä kieltä. Sitten mä olin silleen, että vitu helppoa, että ok. Sitten mä menin himaan, sitten mä olin mun faijalle silleen, että hei, että voidaanko tilaa mulle tämmöinen basso, että me perustetaan nyt bändi. Se on silleen, että ootko nyt varma, että sä haluat basson, etkä kitaraa? On silleen, että joo, basso. Sitten se on silleen, että okei, okay, my guy, basso on Leija. Sitten me tilattiin se. Mutta ei ollut vitu helppoa. Ei oo. Ei ollut joo. Vitu helppoa. Silleen, sitten mä tajusin sen myöhemmin, että joo, että ei tää ollutkaan niin helppoa kuin mitä se mun 8-vuotias frendi sillä sanoi. Niin. Joo, ei, se on kyllä niinku, jos ei muusasta hirveästi tien, niin basso kuulostaa semmoinen helpolta ja semmoinen niinku palikka soiti. Mutta sitten siis se on ihan sairasta. Mm. Joillain bändeillä basistit on ihan hemmohullu, niin jos ne vaan menee, hullut bassokaavat vaan menee. Niin. Kyllä se on silleen, että jos sä haluat, ihan sama mitä sä haluat tehdä tässä elämässä, jos sä haluat tehdä se hyvin, niin se on vaikeaa. Mm. Mutta niinku isosti respektiä kaikille basisteille. Joo, shout out. Joo. Ok. Oliko Samuel vielä jotain? Musta tuntuu, että aika hyvin. Joo, ei mulla ole mitään tunnustettavaa ainakaan. No niin. Kai. Oliko sulla jotain kysymyksiä meille? No ei, mitä tavoitteita ja unelmia teillä on? Red, aloittaa. Kiinnostaa. Ne on tälle vuodelle vai yleisesti? No vaikka tälle vuodelle. No mulla ainakin, mä opiskelen niin kuin kauppatieteiden maisteriksi, niin ainakin saada gradu tehtyä tänä vuonna. Se on semmoinen iso, mistä mä saan taas kans sitä mielenrauhaa semmoista, kun se on tehty. Niin se ainakin tulee tehtyä tänä vuonna. Ja sitten olisi kans, että tää podi lähtee rullaan vielä sillain niin kuin isommin. Mä oon sanonut se joskus varmaan aikaisemminkin, mutta se on semmoinen, että lähtee rullaan isommin. Mutta sitten taas, kun se lähtee vähän rullaan isommin, niin sitten mä en taas tiedä, mikä se niin kuin semmoinen tavoitteellisuus siinä kasvaa koko ajan. Että mä en tiedä, mikä se on sitten se lopullinen pitkän tähtäimen tavoite tässä. Mm. Mutta varmaan semmoinen, että just voisi feidaa ne päiväduunit vaikka. Mm. Ja tehdä vaikka tätä kunnolla. Mutta joo, ne on ainakin tommoset tämänhetkiset tavoitteet. Mm. Joo, kuulostaa hyvältä. Mulla on niinku, mulla on nyt lasketteluprojekti. Joo. Niin mä ekaa kertaa elämässä opettelen bäkkärin suksin. Mulla on niinku koutsi näin, joka on sika hyvä laskee. Sain Skigaragelt Espoo sponssin niinku ihan uudet brändikät kamat, pääsee laskee. Talmaa sain kausariin ja sitten Tramppapuisto rushiin, niin pääsyoikeuden. Niin mulla on niinku kaikki mestat ja välineet nyt kunnossa, niin mä haluan bäkkäri, se opetellaan. Ja sitten mä haluaisin tehdä musaa, mä en ole pitkään aikaa nyt itse tehnyt musaa. Mulla oli viimeksi keikka syyskuussa Kaivo. Kova. Mutta tekisi mieli tehdä taas musaa silleen, mutta ei silleen, että se väkisi, vaan silleen, että mä haluaisin löytää sen taas jostain vähän. Mutta sitten semmoinen iso unelma, niin mä haluaisin saada itselleen niinku kodin. Tiedätkö? Mulla on ollut semmoinen fiilis, siitä lähtien, kun on muuttanut niinku pois himasta aikoinaan, että sen jälkeen ei ole ikin niinku ollut kotiin. Olen vähän asunut jossain opiskelijakämpässä ja kimppakämpässä ja jossain yksiössä, joka on pienempi kuin jonkun vaatekaappi, niin että mä saisin järkeistettyä itselle semmoisen kodin, semmoinen mesta, missä on ruokapöytä vaikka, mihin mä voin kutsua mun kavereita tai perhettä, ja semmoinen niin kuin hyvä mesta itselle, missä niin kuin pystyy lepää ja olla. Mä ymmärrän, että mulle ei tällä hetkellä niin kuin tunnu kotikodilta. Niin. Joo. Se on silleen paikka, missä mä nukun ja syön, mutta se siitä jotenkin puuttuu. Niin. Tämä on kotivaibi. Milloin sulla on viimeksi ollut kotivaibi? Viime
toi edellinen kämppä, missä mä asuin. Joo. Se oli tota, se tuntui kyllä himalta. Joo. Siinä oli jotenkin sellainen koti, kotimeininki, mutta tota, en mä tiedä. Toi on itsellekin itse asiassa ihan hyvä tavoite, olisi kiva. Mm. Kiva niinku. Se on, mun mielestä se on niinku, mitä enemmän mistä ajattelee, se sit se alkaa vaan tuntua siltä, että se on niinku se ykkösprioriteetti. Se on, mun mielestä se pitäisi olla ehkä tärkein asia ikinä, että olisi niinku paikka, mikä tuntuu kodilta. Mm. Ja sit voi miettiä kaikkea muuta. Kaikkea muuta, niin. Se on semmoinen hyvä pohja ainakin. Niin. Aina jos muut menee vituksi, menet sinne. Niin, että olisi joku paikka, mihin haluaa aina mennä ja missä on niinku oikeasti tosi hyvä olla. Mm. Niin se. Oliko jotain muuta vielä? Ei oikeastaan. Haluan sanoa kiitos teille, että tota, pääsin vieraaksi. Oli kivaa. Kiitos, että tulit. Joo, ja kiitti kutsusta keikoille. Nähdään todella siellä risteilyllä, shipmentin. Ehkä jos joku kuuntelija tulee, niin tulkaa morottelemaan meitä kaikkiin. Mm. Ja saattaa kuvia. Joo, saattaa kuvia. Tai videoita. Jos joku, tulee ottaa kuva sinne, että sillä on kaikki me kolme, mä tarjoan juoma. Sama natsaa. Saat kaksi, jos sulla on kaveri, niin saat sillekin juoma. Ja tämä on vaan ekalle, ei kaikki. Niin. Mutta eka, joka tulee ottaa meidän kaikkien kolmekaan kuvaa, niin mä tarjoan juoma. Joo. Tota, me jäädään innolla ottaa levy. Joo, Notorious out soon. Joo, ja käykää ottaa Noto, Seba, Haltu, että tietenkin tiedätte, milloin levy tulee. Käykää keikoilla. Käykää vähemmän baaris turhaa, käykää keikoilla enemmän. Jep. Käykää katsoa taidetta. Just ja noin. Kulttuuria. Jep. Ottakaa Maakeli podcast seurantaa, Noto seurantaa, Smagedi, Retu. Ja en mä tiedä, nähdään ensi jaksossa. Kiitos, että tulit vielä. Kiitos. Kiitos. Kiitti. Moro. Moro. Aroa. Ai niin, meillä on aina muuten mankeli pitää laittaa tälleen kiinni. Hyttä hyvät femmat. Okei, okei, okei. Mitä se meidän unohtuu? Me ollaan joskus unohdettu. Nyt on niin nyt ei unohdettu. Moro. Moi.